Minä olen Miika Miinin, matkaoppaanne Pahuden Lumilinnan syövereihin. Tornin korkeus on noin 2 metriä 74,5 senttimetriä. Liukumäki kuuluu totta kai varustukseen. Valaistus on hoidettu luonnon tulella. Paikallinen julkis Eetu Santala. Käymme tornin sisäpuolella. Täällä on totta kai naisia paikalla, kuten aina. Rintavarustus kestää noin 30 millin tykillä ampumisen ilman sen suurempia ongelmia. Oleskeluhuoneessa eräs talon asukkaista, Sampo motherfucking Lappalainen. Päivä. Jääkaapista löytyy tarvittavat juomat illalle. Ja portaita pitkin pääsemme Liukumäen lähtöpaikalle. Kellarihuoneeseen vie postmodernilla tyylillä suunnitellut kierreportaat. Ja valaistusratkaisuun on käytetty lumipilaria. Lumipilari tuo runomaista tunnelmaa tiloihin. Nyt olemme sisätiloissa. This is where the magic happens. Toista reittiä pitkin pääsemme itäterassille. Jonka jälkeen olemmekin kiertäneet koko linnan. Itäterassilta näkee mukavasti vielä Länsi-Tornin sekä miellyttävänä yksityiskohtana toimivan Liukumäen. Kiitos!